Koronarokotetietoa viittomakielisille. Koronavirusrokote antaa suojan koronavirusta ja sen vakavia tautimuotoja vastaan. Riittävän kattavilla rokotuksilla voidaan estää viruksen leviäminen väestön keskuudessa. Koronavirusrokotetta tarjotaan maksutta koko väestölle. Rokotukset ovat aina vapaaehtoisia. Rokottaminen etenee THL:n ohjeiden mukaisesti vanhimmista ikäluokista nuorempiin riskiryhmät huomioon ottaen. Suomessa käytössä olevat koronarokotteet vaativat 2 rokoteannosta. Rokotteet annetaan 12 viikon välein. Rokotusten aikatauluihin vaikuttaa se, miten rokotteita saadaan Suomeen ja Keski-Suomeen. Terveydenhuolto arvioi, että rokotukset tulevat kestämään syksyyn asti. Ensimmäisessä vaiheessa rokotetaan yli 80-vuotiaat. Jyväskylän terveyspalveluista soitetaan kaikille yli 80-vuotiaille ja sovitaan rokotusaikaa. Samalla tarjotaan aika myös muille samassa taloudessa asuville henkilöille. Puhelun aikana kysytään myös, pääseekö rokotettava rokotuspaikalle omin avuin. Tehdystä varauksesta tulee muistutustekstiviesti muutamaa päivää ennen rokotusajankohtaa. Jos yli 80-vuotias henkilö ei ole saanut puhelua terveydenhuollosta 24. helmikuuta mennessä, hän voi tiedustella rokotusaikaa omalta terveysasemaltaan. Koronarokotukset ovat edenneet ykkösriskiryhmän rokotuksiin. Riskiryhmään kuuluville on tiistaista 23. helmikuuta alkaen ryhdytty antamaan aikoja rokotuksiin koronavirusta vastaan. Samanaikaisesti jatkuvat alueen iäkkäimpien rokotukset. Alle 70-vuotiaat ja sitä vanhemmat rokotetaan eri valmisteilla. Riskiryhmä ykkösen iäkkäimmille joukolle, eli 60-69-vuotiaille, on ryhdytty antamaan rokotusaikoja. Ajanvarausoikeudesta ilmoitettiin tiistaina 1200 ensimmäiselle, jotka pystyvät nyt tekemään varauksensa internetin kautta pankkitunnuksilla tunnistautumalla. Muut kuin tähän ryhmään kuuluvat eivät pääse ajanvarauslinkistä tunnistautumista pidemmälle. Nettiajanvaraus 60-69-vuotiaille riskiryhmäläisille. Ajanvarausoikeuden omaavat pääsevät koronarokotusajanvaraussivulta varaa tästä aika koronarokotukseen linkistä pankkitunnistautumaan. Tämän jälkeen heille avautuu koronarokotusten ajanvarausosio, josta he jatkavat siirry valitsemaan aika kohtaan. Jos koronarokotusten ajanvaraus ei tunnistautumisen jälkeen näy, henkilö ei ole vielä oikeutettu tekemään varausta. Tekstiviestejä ajanvarausoikeudesta lähtee ykkösriskiryhmän vanhimmalle ikäryhmälle aalto kerrallaan. Alle 70-vuotiaat rokotetaan AstraZenecan koronavirusrokotteella. Iäkkäimmille aukeaa ajanvarausoikeus soittamalla. Samanaikaisesti omana linjanaan etenevät kaikkein iäkkäimpien rokotukset.
Molempien ryhmien etenemisen vauhti riippuu saatavien rokoteannoksien määrästä. Myöskään hiihtolomat eivät jarruta rokotusten etenemistä, vaan kaikki rokotteet, jotka saadaan, myös pistetään rokotusjärjestyksen mukaisesti. Rokotusoikeudesta tiedon saaneille 80 vuotta täyttäville ja vanhemmille asukkaille avautui 24. helmikuuta oikeus varata rokotusaika soittamalla omalle terveysasemalle. Lauantaina 27. helmikuuta Jyväskylässä rokotuksia viedään mobiiliyksiköllä niille iäkkäille, jotka ovat ilmoittaneet aikaa tarjottaessa, etteivät pysty saapumaan rokotuspaikkaan. Mobiiliyksikkö vie lauantaina rokotteet noin 30 tarvitsijalle. Kuulovammaisten ajanvaraus etenee muiden ikä- ja riskiryhmien tahdissa. Kuulovammaisten käytettävissä on oma ajanvarauspalvelu. Tekstiviestipalvelu toimii keskitetyssä palvelunumerossa terveysasemien aukioloaikoina. Ohjeet. Lähetä tekstiviesti numeroon 050 303 77 22. Aloita viesti sanalla avo ja kirjoita sen perään koko oma nimesi, syntymäajan alkuosa, osoitteesi sekä yhteydenottosyynä koronarokotus. Esimerkkiviesti. Avo, Maija-Kristiina Meikäläinen, 150868, Kauppakatu 1. Haluaisin varata koronarokotusajan, sillä kuulun riskiryhmään. Kun olet lähettänyt viestin, saat vastausviestin terveysaseman sairaanhoitajalta. Vastaamisessa voi olla hetken viive. Hoitaja kysyy sinulta tarvittaessa lisäkysymyksiä ja sopii kanssasi rokotusajan. Saat myös ohjeet siitä, minne saavut rokotettavaksi. Jyväskylän kaupungin koronarokotussivulta lisätietoa. Jyväskylän kaupungin ikääntyneiden kotihoidon palveluja saavat asiakkaat rokotetaan kotihoidon käyntien yhteydessä. Asiakkaat saavat tiedon rokotuspäivästään kotihoidon kautta. Samassa osoitteessa asuva lähiomainen saa rokotuksen samalla kertaa. Kun kaikki yli 80-vuotiaat on rokotettu, rokotteita tarjotaan 75-79-vuotiaille. Kaikille heille soitetaan henkilökohtaisesti rokotusajan sopimiseksi sitten, kun heitä vanhemmat on ehditty rokottaa. Koronarokotuksiin saavutaan aina ajanvarauksella. Rokotuspaikka sovitaan ajanvarauksen yhteydessä. Rokotuspaikat ovat Killerin raviradan katsomorakennus osoitteessa Vesangantie 24. Kuokkalan terveysaseman tilat osoitteessa Syöttäjän katu 10.
sekä Hankasalmen, Korpilahden ja Uuraisten terveysasemat. Killerin rokotuspaikka ei sovellu liikuntarajoitteisille, koska rokotuspaikka sijaitsee toisessa kerroksessa eikä sinne pääse hissillä. Kuokkalassa rokotuksia varten on varattu liikuntaesteetön tila. Riskiryhmät, ryhmä 1. Henkilöt, joilla on vaikealle koronavirustaudille erittäin voimakkaasti altistava sairaus tai tila, kuten elinsiirto tai kantasolusiirto. Aktiivisessa hoidossa oleva syöpätauti. Vaikea puolustusjärjestelmän häiriö. Vaikea krooninen munuais- tai keuhkosairaus. Lääkehoitoinen tyypin 2 diabetes. Downin oireyhtymä aikuisilla. Riskiryhmä 2. Henkilöt, joilla on vaikealle koronavirustaudille altistava sairaus tai tila, kuten jatkuvaa lääkitystä vaativa astma, vaikea sydänsairaus, muun muassa sydämen vajaa toiminta, ei kuitenkaan pelkkä verenpainetauti, aivohalvaus tai muu hengitystä haittaava neurologinen sairaus tai tila, immuunipuolustusta heikentävä lääkehoito autoimmuunisairauteen, vaikea krooninen maksasairaus, tyypin 1 diabetes tai lisämunuaisten vajaatoiminta, vaikea uniapnea, psykoosisairaus, sairaaloinen lihavuus, painoindeksi vähintään 40. Rokotusten jälkeen on edelleen tärkeää pitää turvaväliä, huolehtia käsi- ja yskimishygieniasta, käyttää maskia, kun etäisyyden pitäminen ei ole mahdollista. Tulee myös hakeutua oireiden ilmaantuessa testiin. Rokotusten jälkeen kestää vielä useita kuukausia ennen kuin koko Suomessa suoja tautia vastaan on saavutettu ja epidemia torjuttu. Koko maassa tavoitellaan mahdollisimman laajaa rokotuskattavuutta. Siksi koronavirusrokotetta tarjotaan maksutta koko väestölle. Koronavirusrokotteet on arvioitu samoilla laatu-, turvallisuus- ja tehokriteereillä kuin muutkin lääkevalmisteet ja rokotusten turvallisuutta seurataan jatkuvasti. Koronarokotteella voi olla haittavaikutuksia, kuten kaikilla muillakin rokotteilla. Useimmat rokotereaktiot ovat lieviä ja ohimeneviä. Niitä voivat olla muun muassa pistoskohdan punoitus, turvotus ja kuumotus. Harvemmin rokottamista voi seurata lyhytaikainen kuume sekä jäsen- ja päänsärkyä. Oireita voi hoitaa kuume- ja tulehduskipulääkkeillä. Rokotereaktiot ovat tavallisimpia toisen rokoteannoksen jälkeen. Harvinaisissa tapauksissa rokotteet voivat aiheuttaa myös vakavia allergisia reaktioita, joiden hoitoon rokotuspaikoilla on valmiudet. Maailmanlaajuisesti koronarokotteiden on raportoitu aiheuttaneen muutamia tällaisia reaktioita. Tällä hetkellä EU:n alueella on myönnetty myyntilupa 3 eri koronavirusrokotteelle. Näitä on Pfizerin
ja BioNTechin kehittämä koronavirusrokote, Modernan kehittämä koronavirusrokote sekä AstraZenecan kehittämä koronavirusrokote.